Hei ja kas hyvää huomenta. Vähän on aamukarheutta kurkun päässä. Lähetääs töihin. Ja ajattelin tässä työmatkalla pienen höpötysvideon tehdä. Pienen höpötysvideon tehdä. Ehkä lähtökohtana semmonen juttu, että kerrotaas vähän missä mennään ja mitä on tuloillaan ja mitä ollaan tehty. Ui, iso vaihe silmässä. Säädetään vaan omat ulos siihen. Noniin. Siitä. No niin, tervetuloa siis uuden nopean pikaisen videon kimppuun. Ai. Ollut aika synkkä alkutalvi ja syksy näin niinku kelien puitteissa. Ja mistä itse on saanut energiaa näihin vääntöihin, niin on tietenkin se, että pidetään rutiineista kiinni. Ei anneta niinku ilman pilata tunnelmaa, koska ilmalle ei voida mitään. Niin mennään vaan niillä, mitä luonto tarjoaa, koska ei tosissaan itse ei voi siihen vaikuttaa, että miltä täällä ulkona näyttää ja mitä täällä on. Tänä aamuna sitten tämmöstä. Onhan se vähän kulunut fraasi, mutta kyllä se niin paikkaansa pitää. Eihän oo huonoja ilmoja. On vaan kehnoja varusteita. Niin oikeanlaisella pukeutumisella niin työmatkapyöräilykin onnistuu. Ja niin kuin liikkuminen ja urheilu ylipäätään. Oishan tässä pitänyt jotenkin 2 kameraa olla. Nyt olisi voinut kuvata eteen ja taakse sit samaan aikaan, mutta eiköhän tästä jonkinlainen video saada aikaiseksi. Ois melkein tarvinnut jo olla 2 kameraa. Toisella kuvalta eteen ja toisella taakse, mutta kärkätään nyt tuolla yhdellä. Pitää vaan käännellä sitä ees sun taas. Lähettiin tosissaan tälle mun Pyhäjärven kierroslenkille. Aika monella videolla maininnut asiasta, että tää se on se mun perusaamulenkki, mitä tulee tehtyä. Tämmönen 10 kilometri Pyhäjärven kiertohuitasu. Ja Dudehan se tänäänkin lähti tähän persauksien alle. Ja tää on se mun lempipyörä, millä tykkää ajella. Lepposta meininki. On täällä kyllä tullut yöllä vettä. Mun polut vähän kelluu. Joo. No niin, rauhoitutaan nyt vähän kun ollaan päästy niin tien päälle. Ei tässä ole mitään hätää. Tässä on semmonen 40 minuuttia mulla aikaa turista ja jorista.
Joo, kyllä se talvikin tuossa kävi pyörähtämässä. Vähän se lunta toi tänne. Ja sen innottomana niin pitihän sitä heti lähteä hiihtämään. Ei toki Karkkilaan vielä latuja ehditty tehdä, mutta tuossa on Vihtiskiissä ollut, se on jostain lokakuun lopulta jo, niin ladut auki. Ne on käsittääkseni säilönyt sinne lumia ja loppuun tehnyt vähän tykkilunta lisää sinne, niin ovat oikein semmosen mainio kilometrin pätkän saanut sinne, niin mennään vähäksi aikaa niihin tunnelmiin, kun mä kävin siellä suksimassa. Hei, tervehdys ja tervetuloa uuden videon kimppuun. Tällä kertaa hiihdetään. Ja ihan rapsakassa talvisäässä. Tuli tämmönen välitalvi tänne Etelä-Suomeenkin ja Vihtiskiissä tosissaan ollaan. Ja uusia suksia testaamassa. Joten hyppäähän völjyyn katsoa, että miten se fillaripäivän kirjamiehen suksi luistaa. Yes. Jaha, lähdetään testaamaan nyt sitten uusia suksia. En malttanut tosissaan odottaa, että olisi ladut Karkkilaan saanut, vaan tästä Vihdistä löytyi jo ensilumen latu. Ja tämähän on ollut jo kuukauden päivät täällä käytössä. Laskettelurinteet ja kaikki. Tommonen yksi rinne on tossa kans käytössä, mutta tossa on kilometri hiihtopätkä kans, niin lähdetään jo testaamaan Peltosen Skin Pro suksia. Nämä on karvapohjasukset, mistä itse tykkään erityisesti, koska näiden helppohoitoisuushan on vertaansa vailla. Mut mä kerron lisää tuossa ladun päällä, niin lähdetään suksi. Oi, se oli sit siinä. Se oli sit siinä. Kauden ensimmäinen hiihtolenkki tehty Vihtiskiissä. Ai. Heti vetää lasit ihan ulkoa. Mutta niin se on vähän mennyt leukapieletkin kuuraan. Yllättävän hyvin meni. Siis liki niinku kivuttomasti. Oho. Näppäilukko vielä pois päältä. Näkyykö sinne? Tasan 2 tuntia. Tasan 2 tuntia hiihdeltiin ja 20 kilsaa ja rapiat tuli kilometri. Ihan jees. Joo. Kyllä oli uusien suksien paikka, pakko myöntää. Vaikkei vanhoilla suksilla on ihan kauhean montaa 1000 kilometriä tullut suksittua, mutta nämä uudet Peltosen Skin Prot niin on kyllä parhaat sukset, mitä ikinä on jalassa pitänyt. Tää ei tosissaan ole maksettu mainos, vaan niinku oikeesti oli jotenkin, no vähän semmonen jännittävä fiiliksin tietenkin menin tonne, kun tästä on tovi, kun on suksien päällä ollut. Sitten ei tiedä yhtään minkälainen latu on. Ja kun ladulle pääsi, niin sehän oli silleen latukoneella tiiviiksi tampattu hyväluistoinen latu. Vähän niinku jäässä. Ja sitten se latu oli kumminkin semmonen 0,5 kilometriä suuntaansa, semmonen kiepaus. Niin se oli toiseen suuntaan liki loivaa nousua, jossa oli yksi semmonen vähän terävempikin nousu, niin
kyllä se ihan niinku lykkimisellä meni ylös. Ei tarvinnut niinku mitään saksikävelyä siihen rinteeseen, vaan aina vaan hiihtää ylös. Et siinä ensimmäinen tunti meni niinku aikakin joutuisaa ja oli edellisellä viikolla tehnyt 2 tunnin uinnin, josta pikkasen ehkä myöhemmin lisää, niin mä ajattelin, että näin hiihdetään nyt 2 tuntia. Ja sehän siinä tuli sitten hiihdeltyä. 2 tunnin lenkki, 20 kilsaa. Ei mikään niinku nopeuden tavoittelulenkki tosissaan, vaan tuonne kauden avaus. Mut se kauden avaus tuntui kyllä viikon sisäreisissä sen jälkeen. Se on aina kun hiihdon aloittaa, niin kannattaa varautua, että saa kinttusan vähän kipeäksi. Sen verran noista suksista vielä, mikä niistä tekee niin hyvät, on toki se, että siellä suksen pohjassa on se karva, mikä auttaa niissä nousuissa. Ei ole parempaa pitovoidetta kuin se. Ja sitten toinen on se suksien helppohoitoisuus. Ei tarvii semmoista voiteittenkaan mählätä ja tähräillä, vaan niinku luistoo vaan suksen pohjaan, niin sillä pärjää pitkälle. Toki sit jos niinku plussakeleillä ja tämmöisillä menee hiihtelemään ja sattuu olemaan vähän vettä, niin sit siihen karvaan kannattaa joku semmonen kosteuden esto voiden myös laittaa, että ei jämähdä jäädy siihen sitten vesi ja lumi kiinni. Mutta tämmöiselle, joka vähän hiihtää ja haluaa niinku nauttia siitä tekemisestä, niin Skin Prot Peltoselta, niin ei voi muuta kuin lämpimästi suositella. Ja jos nuo sukset kiinnostelee enemmän, niin Ski Centeristä lunta taas sen verran, että missä se sijaitsi. Hiihtocenter. No niin, sekin meni jo väärin. Hiihtocenteriltä löytyy kaiken maailman palvelut. Varmaan löydät oikeat sukset sieltä kinttuus. Ja tää on Espoossa. Niin. Käy tsekkaa Hiihtocenterin sivut ja käy kattelee mitä palveluita ne tarjoaa. Siellä on ammattitaitoinen henkilökunta, joka varmaan auttaa sua, että löydät oikeat sukset. Mikä on niinku tosi oleellista tossa kun lähtee suksikaupoille. Eli siihen vaikuttaa tietenkin siihen oikean suksen valintaan se, että miten tykkäät hiihtää, luisteletko vai menetkö ihan pertsaan, niin kuin itse. Ja sitten siihen vaikuttaa sun pituus ja sun paino. Ja siitä lähdetään sitten ensiaskeli arpomaan, että minkälaiset sukset sulle olisi hyvä. Ja kannattaa siis, jos on vähänkin epävarma siinä suksien valinnassa, niin kääntyä ammattilaisen puoleen. Niissä jutuissa, niin saa sitten valittua samoiten tee oikeat sukset. Ja sit hommasta vähän nauttii niin paremmin, kun se on tarpeeksi jäykkä tai tarpeeksi löysä. Ei lipsu! Se olisi niinku Tuorilan koulu. Seuraava pitstoppi. No ihan tässä järven rannassa oleva tämmönen vanha kyläkoulu. Vielä näitä Karkkilas muutama on tämmösiä snadeja kouluja. On tää Tuorila ja sit on tuolla toi Haukkamäen koulu. Vähän on katkonaista tää mun höpöttely, mutta toivottavasti tästä niinku saa vähän tolkkua. Ei oo ehkä vielä oikein herännyt tähän päivään. Mun aamurutiineihin kuuluu niinku sillä, että tossa 7 korvilla herää, niinku tänäänkin. Ei tarvii herätyskelloa. No välillä käy vaimo potkimassa ylös, jos meinaa pommiin nukkua. Tänään ei tarvinnut. Sitten siitä äkkiä vaan aamutoimet vessaan ja
vaatteet päälle, vähän katsoo lämpömittaria ja säätilaa, että mikä siellä vaikuttaa, ja sen mukaan nopeat vaatteet päälle ja puoli litra vettä siihen aamupalaksi ja hei hei perheelle ja sit vaan satulaa. Niin. Se on semmonen aika pikaherätys siinä kohtaa, että 20 minuutissa kaikki hoidettu ja sitten satulaa ja tänne Pyhäjärveen kiertoon. On toki niitäkin aamuja, kun on vähän herännyt ennen aikoja ja ei ole siihen jaksanut sitten jäädä odottelemaan. Olen rypännyt sitten satulaa pari tuntia aikaisemminkin ja lähtenyt sitten aamulenkille. En tiedä mikäköhän mulla olisi. Se on varmaan joku 50, 60, 70 kilsaa jotain sinne, niin pisin lenkki töihin mennessä. Että se niinku niistä rutiineista. Et kun jonkun ottaa tavaksi ja sitä tekee niinku päivittäin ympäri vuoden, niin sit tulee tapa. Eikä se niinku tunnu mitenkään vastenmieliseltä lähteä tämmöiseen pienen räntäsateeseen ja pimeyteen ja märkyyteen töitä kohti polkemaan. Vaan se antaa voimaa sille päivälle ja herää tähän. Ja mikä niin tuossa retkeilyssä ja pyöräilyssä on ylipäätään niin se hieno homma. Eri toteen tässä ympärivuotisessa työmatkapyöräilyssä, niin sä näet vuoden aikojen vaihtelun aika tehokkaasti. Ja sen myös tuntee naamallaan vuoden aikojen vaihtelut. Mutta siis hiihtämässä käyty ja muutenkin sporttailtu. On niin kuin jotenkin tosi hyvin ukko toiminut. Kroppa alkanut toimimaan tosi niin kuin odotettua paremmin. Liikkuminen maistuu ja jotenkin huomaamatta myös ukko on vähän kaventunut. 7 kiloa lähtenyt nyt tässä 3-4 kuukaudessa painoa. Mä oon aina tapellut ton painoni kanssa. Siitä voisi joskus vähän niin kuin höpistää enemmänkin. Ja varmaan höpissytkin. Mutta en tiedä mikä nyt on natsahtanut kohilleen. Yritän olla välittämättä siitä, vaikka se olisi kiva tietää. Saattaa olla, että yksi semmonen oleellinen tekijä on siinä se, että ottanut semmoseen toistuvaan käyttöön pitkät lenkit. Et silleen niinku plus 3 tuntia. Käynyt kävelemässä, pyöräilemässä. Niinku pitkiä lenkkejä. Niin joku on joskus sanonut, että se jotenkin saa ton rasva-aineen vaihdunnan paremmin käyntiin, niin oisko niissä nyt se juju? Kerran viikkoon tehnyt tommosen vähän pidemmän ponnistuksen. Eikä se niinku tarkoita, että mennään niinku ihan hikipäässä, vaan niinku lepposasti, kunhan niinku liikutaan ja ollaan. Eikä sitä niinku jaksaiskaan kovilla sykkeillä 3 tuntia painaa putkeen. Ja ennätysmäärä kilometrejä tälle vuodelle kumminkin sit tullut. Et silloin 2016-2017 kun mä tein sen Hanko Nuorgam jutun, niin kyllä on ihmetellyt sitä, että kuinka pienillä kilsoilla mä lähdin sitä Suomeen vallottamaan silloin. Ei ollut hirveästi pohjaa alla, ei ollut montaa 100 lenkkiä. Ja siis kattelin tossa vanhat statistiikat ja etin Suunnot ja Garminit ja Sport Trackerin tiedoista, niin vähän poljettuja kilometrejä, niin, koska tästä tulee kohta fillaripäiväkirjat semmonen 10 vuotta täyteen. Niin, ja ukolla 50,
niin tarviisi jotain spessua keksiä. Niin vähän sitä varten kattelin kilometrejä, niin tää tosissaan oli ennätysvuosi. Et 4,5 tonnia, kohan mulla alkaa kohta olla täynnä. En ole ikinä polkenut vuodessa näin paljon. Se vaikuttaa kyllä isolta osalta se, että on paljon gravelia tähän vuoteen mahtunut ja pari tuommoista pitempää tapahtumaa. Niin on saanut kampea pyörittää. On saanut kampea pyörittää ihan eholta. No, ollaan päästy niinku Pyhäjärven toiseen päähän. Mäet kivuttu. Ollaan Huumoriharjun tallin kohdilla. Katsotaan, että saataisko me vähän eläimiä kuviin. On täällä. Lampaat aamupalalla. Huomenta. Joo, en häiritse kauempaa. En häiritse kauempaa. Joo, tuossa Huumoriharjun tallilla on, no tallista puheen ollen, niin ratsastustoimintaa. Mut siinä on myös majoitusta. Airbnb:n kautta taitaa löytyä Huumoriharjun tila. Tuttava pariskunta sitä pitelee. Alkaa olla vähän kameralinssi märkänä. Sen verran toi eturengas heittää tossa vielä vettä ilmaa ja onhan tää ilmakin aika kostee. Mut joo, sportti on maistunut. Pisin uinti ikinä, mikä on tehnyt. Pari tuntia vietin altaassa, koska oli vaan semmonen olo, että nyt vois kokeilla, että miten se menisi. En oo ikinä uinut niin kauaa. Ja sitten kun sen siihen sain kahlottua menemään, niin 5300. Itelle hyvä, itelle kova. Ja suurena apuna siinä on ollut nois uineissa tänä syksynä noin Shokin Swim Pro kuulokkeet. Voi käyttää altaassa kuulokkeita. Kuunnella Stevie Wonderia ja vaikka äänikirjoja, jos siitä tuntuu, ja kauhoa menemään. Ja mikä niistä jotenkin on vielä parempaa on se, että ne toimii niinku vastamelukuulokkeina, kun noin hallit tuppaa olemaan vähän semmosia melusia paikkoja, niin noi kuulokkeet ohimoille, tulpat korviin ja ei ku uimaa. Aika huikea. Menee se aika siellä altaassa vähän paremmin ja ei oo sitä sellaista stressaavaa hälämölyä koko ajan siinä ympärillä. Ja mikä parasta, niin ne samat kuulokkeet toimii myös täällä ajaessa. Täällä ne on mulla korvilla lenkeillä. Korvilla, ohimoilla. Koska luujohdin kuulokkeethan noi on, niin niitä ei korviin tungeta laisin. Hei, mut joo. Suunnitelmia tulevalle loppuvuodelle vielä. Työn alla on tässä ollut jo pitkään, että mä teen uuden semmosen talvipukeutumis, pyöräily, retkeilypukeutumisvideon. Edellisestä videosta on niinku tovi, kun on tosta pukeutumisessa höpissy. Jos sen haluaa katsoa, niin linkin löydät siihenkin tosta kuvauksesta. Tai tosta kortista jostain, kattele. Mutta nyt on siis uusi työn alla ja yritän sen saada tässä ASAPina jossain kohti sopivassa vapaapäivän välissä niin tehtyä. Tarviis vaan olla vähän sateettomampi ilma. Sitä ei viitti oikein sisällä tehdä, niin tarvii päästä ulos senkaan pärkkäämään.
niin kuin äsken mainitsin, niin tässä on tullut kampea pyöritettyä. Niin toki siinä kammen pyörittämisen ohessa niin sitä on tarvinnut pukeutuakin. Ja kun kilometrejä on tullut mittariin, niin samalla kokemusta, niin mä uskon, että tuolla videolla pystyy vähän paremmin avaamaan sitä omaa pukeutumisfilosofiaa. Ja toki sit kerron, että minkälaisilla vaatteilla mä liikun. Mut semmosena niin pienenä teaserinä ehkä sille videolle se, että hanki pyöräilyvaatteita. Ei sen takia, että sä tarvisit pyöräilyyn erikseen vaatteet, vaan pyöräilyvaatteet sopii niin kuin joka lajiin ihan älyttömän hyvin, niin kuin sen mitoituksensa vuoksi. Hiihdät, kävelet, juokset, pyöräilet, niin aina niin kuin toimii. On upeita teknisiä materiaaleja, ovat keveitä, ei niin kuin paina liikaa, hengittäviä, suojaavia. Mutta se mitoitus, tarpeeksi pitkät hihat ja tarpeeksi pitkä selkä. Ei jäädy selkä eikä palellu ranteet. Ne on niinku toimiva kombo. Ja kaikkihan lähtee kerrospukeutumisesta. Ja käydään sillä samalla videolla toki sit myös sitä niin kuin fillarin talvipukeutumista. Et miten sitä fillaria kannattaa niin kuin varustaa pimeisiin ja kylmiin. Joo. Ja on tossa noin niin yksi retkikin kalenteriin lyöty. Toivon, että tulis räntää vaakatasossa, tuulis, myrskyäis, olisi mahdollisimman huono ilma. Voiko niin toivoa, kun lähtee retkelle? No tällä kertaa voi, koska ajatuksena olisi tehdä niin kuin surkeiden ilmojen retkivideo. Niin liikkuminen, ulkoilu kuin retkeilykin on ympärivuotista ja kelistä riippumatonta juttu. Toki siihen aina sitten vaikuttaa erilaiset tekijät ja ei ehkä kannata sit samoja matkoja ahnehtia, mutta aina voi lähteä ulos. Niin katsotaan minkälainen päivä on. Olikohan se 15. joulukuuta sitten. Me lähdetään pariksi yöksi tonne pimmeiseen metsään nauttimaan. Sen mä ainakin unohdin tuossa kertoa, että niin kuin mainitsin, niin kroppa jotenkin on toiminut ihan älyttömän hyvin. Ja myös tuossa juostessa. Mä tuossa muutama viikko takaperin lähdin hölköttelemään ja ajattelin, että mä nyt sen kympin käyn siinä kipittelemässä. Mutta se jalka toimikin sit niin älyttömän hyvin siinä, niin jatkoin matkaa. Niin sain puolikkaan maratonin sinne, 20 kilsaa väännettyä, nolikki. En ollut siis varautunut tommoselle juoksulle ollenkaan, että se tulee noin pitkä, niin ei mulla ollut juomista eikä mitään varaenergiaa mukana. Niin 19 kilometrin kohdalla tuli seinä vastaan ja viimeisen kilsan käveli. Ja silti siitä tuli niinku toisiksi nopein puolikas itellä. Jotenkin, en tiedä. Siis mä en oo 10 lenkkiä tälle siis mä en oo 10 juoksulenkkiä tähän syksyyn tehnyt. Ja heti kroppa muistaa, kuin sitä jalkaa pitäisi toiseen eteen laittaa. Et kyllä näillä sporteilla ja näillä onnistumisilla niin jotenkin hyvillä mielin lähtee tonne puolikasta triathlonia taas tavoittelemaan. Saa nähdä, että pitäisikö se jo ensi kesänä tehdä vai maltanko odottaa sinne nimensä mukaan teräsmieheksi 50-vuotiaaksi. Eli sinne 2016 asti. Kun tää ukko täyttää pyöreitä. Morjes! Hei! Semmosenhan mä meinasin ihan kokonaan unohtaa kertoa, että Mr. Kampiapina oli Karkkilas käymässä. Meillä on Jaakon kanssa ollut pitkään mielessä ollut, että tehtäisiin yhteinen
polkupyörälenkkiä. Vuosia ollaan suunniteltu, tai Jaakko on suunnitellut. Nyt se ukko otti sitten asioikseen ja lähti Karkkilaan päin kampea pyörittämään ja mä lähdin vähän paikallisoppaaksi tänne Karkkilan huudeille. Käytiin vallottaa Loukkumäki. Hei, mut käy toki ihmettelemässä toi video tossa Kampeapinan YouTube-kanavalla. Näet, mitä me oikein siellä höpöteltiin ja touhuttiin. Noin, tehdään vielä tosta toi Pyhäjärven rannan koukkasu. Maisemareittiä. No teille ei kauheasti maisemat näy. No, näette hienoja katulamppuja. Tää on semmonen likipakollinen koukkaus itsellä, että ei niinku matkaa pidennä, mutta pääsee niinku tähän ihan järven rantaan ja pääsee hiekka rahiseen renkaan alla. Tykkään. Ei tarvitse tuolla autojen seassa ihan koko matkaa ajella. Ja rauhallinen pätkähän toi onkin, että ei tossa on siis aamuja, että ei mene autoja ollenkaan. Ei sieltä näkää aamuna monta autoa. Nää on näitä mun maisemia. Näissä mä kampea pyöritän. Kyllä kelpaa. Näkyyköhän tonne mitään? No ette näe niinku yhtään mitään. Laine hakkaa vähän rantaa. Pyhäjärvi kierretty. Noin. Se alkaisi olla reissu taputeltu. Aletaan olla ihan huudeilla. Aivan huudeilla. Piti jo tuossa laittaa vähän pyörävaloa hiljaisemmalle, koska ettei häikäistä vastaantulijoita. Muistakaa se, arvon pyöräilijät. Älkää häikäskö vastaantulijoita. Käännetään vielä kerran kameraa ympäri. Näette, että missä sitä huidellaan. Niin. Ollaan ihan tässä torin laidalla Karkkilan kirkon kupeessa, jossa toi armas työpaikkanikin sijaitsee. Niin mennään tästä joulutähtien alta. Kyllä tässä vähän joulumieltä saa hakea tämmösen märkyyden ja pimeyden keskellä, mutta niin kuin videoni aloitin, siihen myös lopetan. Eli pitäkää kiinni rutiineista. Ei oo huonoa ilmaa. Tarvii olla vaan vähän enemmän viitseliäisyyttä. Ja sit kun liikkumisesta, satulaa hyppäämisestä, juoksemisesta, ihan mistä vaan liikunnasta. Kun sit tulee rutiini, sit tulee tapa, niin se ei tunnu hankalalta. Se vaan vaatii aikaa. Ei kannata niinku luovuttaa heti. Kun asioita tekee toistuvasti, kalenteriin merkaten, päivittäin tai viikoittain, niin niistä muodostuu pikkuhiljaa tapa, elämäntapa, rutiini, josta on helppo pitää kiinni. Mulla on vielä hakusassa tarviisi jollain ilveellä saada tavaksi ja rutiiniksi toi punttisalilla käynti. Se tuottaa itselle hankaluuksia. Jotenkin aina vetoo siihen, ettei ole aikaa. Ja aika paljonhan tässä touhutaankin. Et se mun pitäisi jotenkin sinne Karkkilaan kalenteriin saada merkattua. Jotta, jos teillä on joku hyvä vinkki mulle siihen suuntaan, että miten mä saan itteni, oman persaukseni raahattua sinne punttisalille, niin kertokaa. Mutta nyt ollaan ihan tässä duunipaikan edessä, niin mä talottelen fillarin tässä sisään.
niin alkaa olla viimeisten höpinöiden paikka. Aivan loistavaa joulua kaikille, joulun odotusta. Pysykää liikkeellä ja pitäkää kiinni niistä rutiineistanne. Palataan taas seuraavalla videolla. Kiitos sulle, että katsoit. Huomenta. Ja sellaista. Ai. Vähän alkaa olla ahdas tää meidän takapäksi, mutta onhan tää ihan luksusta, että sä saat fillarin tuotua sisälle. Noin. Se olisi sit siinä. Toivottavasti siinä oli jotain tolkkua.